Yrittäjä Jari Konttila, ollaan täällä ProForest-messuilla Kalajoella. Hyvää päivää. No, sitä sama. Mitenkä täällä menee? Ihan hyvin, hyvin menee. Täällä ja muutenkin. Niin. Kysyntää riittää ja tekemistä. Millä mielellä asiakkaita olet tavannut täällä? Millä fiiliksillä he ovat? Ihan hyvällä mielellä täälläkin, että semmoisia kontakteja, mille on tarjoiltu, niin nyt pääsevät täällä katsomaan liveenä laitetta. Teillä viedään aika paljon. Mikä se on trendi maailmalla noin karkeasti näissä pienissä koneissa? No, kasvava kysyntähän se on nyt. Meillä on niin 10 maata, vientimaata, mihin nyt tällä hetkellä viedään laitteita. Ja tietenkin tämä ympäristöystävällisyys ja muu, niin se on tuolla maailmallakin valttia. Ja sitä myöten pienet laitteet tietenkin. Ympäristöystävällisyys ja pienet laitteet valttia. Miten se, mikä on se? Onko sulla jotain esimerkkiä tästä? Tietenkin metsään jäävät jäljet. Se on niinku suurin siinä, minkä takia suositaan. Muuttuuko siinä korjuutapaa jotenkin? No, ei se nyt hirveästi tietenkään korjuutapaa muutu, mutta niinku tietyissä maissa niin on metsurityönä, tehdään se hakkuu ja sitten ajetaan pienillä laitteilla. Ja sitten niinku Latviassakin, niin siellähän rajoitetaan sillä, että 10 000 kiloa on se maksimipaino, mitä saa olla laite, mitä vie, valtio määrää sen. Siellä on semmoisia erinäisiä määräyksiä. Tämä on mielenkiintoinen asia, jos kerran rajoitetaan, että yli 10 tonnin laitteet ei saa metsään mennä, niin kyllähän se kertoo jostain vähän laajemmasta trendistä. Joo, sitten. Se kertoo tietenkin laajemminkin. Miten Suomessa, onko täällä jotenkin pienten koneiden kysyntä kasvamaan päin? Kyllä se nyt käytännössä on ja onkin kasvanut, että Suomenkin myyntimäärät on lisääntynyt ja täälläkin arvostetaan sitä mitä jää jälkiä mehtään hyvin voimakkaasti. Pienellä koneella pitää sitten kuitenkin ajaa useampi kerta, että saa saman kuutiomäärän pois. Onko sillä millään tavalla, niin kuin, minkä verran tämä sitten heikentää sitä tilannetta? Tietenkin se heikentää tilannetta, mutta pienemmällä laitteella on sitten myös pienemmät kulut. Polttoainekulut, hankintakulut, ylläpitokulut ja muut, niin se kompensoi sitä kyllä. No miten, näkyykö teillä sitten pienien koneiden kysynnässä tämä, että energiapuuta kysytään paljon? No tietenkin se vaikuttaa nyt sekin, että energia. Kun kysyntä ja sitten sitä myöten hintakin on jonkun verran parantunut, niin saavat sitä myöten kannattavampaa sitä touhusta. Nyt sitten kun katsotaan vielä tätä, että tulevaisuuteen pitäisi niin kuin suunnata, niin mihin teillä panostetaan? Tuotekehityksessä tai muuten vaan? Ja onko se salaisuus? No ei se tietenkään salaisuus ole, kun tuotekehitystä tietenkin jonkun verran koko ajan. Ja laatuun. Laatuunhan me yritetään panostaa ja sitten siihen, että saadaan asiakkaat pettyä tyytyväisiä. Onko sulla jotain tiettyä suuntaa tai tiettyä mallia, mitä rakennat? Ei meillä semmoista tiettyä suuntaa tietenkin on. Kuunnellaan asiakkaita ja tehdään sitä mukaan pieniä parannuksia ja muita. Mikä on ProForest-näyttelyn merkitys tässä Kalajoella niin ylipäänsä messujen joukossa? No en sitä nyt erikseen ole puntarannut, että mikä on merkitys, mutta kyllä näissä kannattaa näytillä olla. Hyvä vastaus. Kiitoksia täältä ProForestista Kalajoelta.